kotirouva Nina Mikkonen. Kotiäiti. Kotirouva Äiti. Kotiäiti, anteeksi. Päivähoidon puolesta. Phil Collins. Ja sitten joo, nyt alkaa meidän vakio-osuus. Kotirouva Nina Mikkonen. Pitäisikö lapset hoitaa? Ei. Helsingin yliopiston lasten isä sanoo näin. Sammuva yhteiskunta. Tämähän on ihan tämmöistä mäntti. Joo, nyt alkaa. Vituttaa. Olen tyhmyyttäni jäänyt lapsia kotiin hoitamaan. Miksi kotona? Minusta ehdottomasti kotona siksi juuri, että Hitler. Varmasti tiedät myöskin Himmlerin, joka keksi Lebensbornin. Tehtailtiin lapsia entisessä Itä-Saksassa. Entäskö siihen päivähoito? Joo. Kerrohan mikä sen nimi on ja mistä sitä voi ostaa. Heti. Erityiskoulussa tapasin tytön nimeltä Roni ja alkoi päässäni se nimi soida. Että jos lapsia syntyy kotona, niin ystävyyssuhteita mä olen onneksi saanut kasvaa varhain älyyn, joka on jo tuttua Hitlerin. Ei se, että se pistetään tuonne tarhaan tappeliälyköillä, on se, että te ihastutte. Oi vittu. Ehkä syytä rauhoittua. Hitler ja Mussolini ja Stalin. Korvat on jatkuvasti kipeänä. Jos ei melusta, niin minusta. Nelosen uutisista oikein hyvää iltaa. Britannian poliisi on pidättänyt Isän. No joo, kamalaa. He tarvitsivat itselleen ruotsalaiset tutkimukset, jotka on aivan höpölöpölöllä. Ja he tiesivät, että jos lapsia syntyy kotona, niin Himmler saa tehdä omassa aikataulussaan asioita. Homo! Kerran rakas, silloin Lempeä tyyny sota.